Eli viime vuosina aika monet tutkimukset on yhdistäneet sosiaalisen median runsaan käytön muun muassa mielialaoireisiin, heikompaan uneen ja itsetunto-ongelmiin, varsinkin nuorilla. Ja jotkut tutkimukset viittaa myös siihen, että tauon pitäminen tai se ajan rajaaminen, mitä käyttää somessa, niin voisi lieventää näitä oireita. Ja huomattava moni kokee myös riippuvuusoireita sosiaaliseen mediaan, eli käyttää enemmän mitä haluaisi ja kokee vaikeaksi vähentää käyttöä. Ja nämä alustat on myös suunniteltu siten, että ne palkitsee siitä, mitä enemmän aikaa siellä käyttää. Joten siinä mielessä mä ajattelen, että voi olla hyödyllistä kokeilla pitää taukoa ja muutenkin tarkastella sitä omaa käyttöä, että onko se linjassa sen kanssa, miten paljon haluaisi olla somessa ja mitä tarkoitusta se palvelee.